seuraavaa meikälissua Turkuun. Olen tällä hetkellä junassa. Ja mä siis ravintolavaunussa istun tässä pöydässä. Ja mä en oo siis tilannut mitään sieltä ravintolavaunusta, mutta ehkä jossain vaiheessa matkaa meikä vois tulla. Mutta siis tässä on ravintolavaunu. Sitten oottako siis kun nämä avataan. Niin tossa on veitsikyltti. Tossa. Eli aika lähellä on ravintolavaunu. Joo. Aika lähellä. Nää on vaikka seuraavalla pysäkillä. Kun seuraava pysäkki on kai Jyväskylässä. Niin, joo. Moikka. Joo, me ei nähtykään seuraavalla pysäkillä. Mutta no me nähdään nyt. Seuraava pysäkki on Jäämesä. Ja joo. Seuraava pysäkki on Jäämesä. Ja siis tällä puolella junalla mä menen Tampereelle. Ja sitten vaihan siellä junaa. Ja menen sit Turkuun sillä. Sieltä tulee se spessu. Ja siellä nähdään myös Gatorade Center. Eikä nyt Tampereella, mä tulin lounaalle. Joo. Tää on mun lemppari. 2 tuntia Turkuun ajaa täältä Tampereelta. Niinku junalla. Niin, joo. Sieltä junasta ei tuu varmaan hirveästi mitään video, koska se on täynnä se juna. Niin mä en viitti kuvata omilla paikoilla. Koska meillä ei ole mitään hykkiä eikä mitään. Niin mä en viitti kuvaa. Niin kyllä. Mä oon nyt Turussa. Ja joo, mä oon nyt Turussa. Mä oon menossa nyt hotellille kävelemässä, joten joo. Mä oon kävelemässä hotellille. Mä oon nyt täällä hotellissa. Ja mä en kerro mikä hotelli tää on, koska en mä tiedä. Niin. Mä oon nyt täällä hotellissa. Mä menen kohta mun hotellihuoneeseen, joten mä kuvaan vaikka siellä jotain klippejä. Mä oon nyt täällä hotellihuoneessa. Kattokaa näitä näkymiä. Wow! Pikkasen mä oon korkealla. Tuolla muuten näkyy Turun tuomiokirkko. Se on muuten aika siisti. Eiks niin? Mä en tiedä, pitäisikö täällä Turussa olla mun kuvausuone tämä. Vai sitten toi tuolla. Vai sitten tämä. Mä en tiedä. Te saatte päättää. Tai siis mä päätän, mutta kommentoikaa vaikka tuohon alas, että kumpi on teidän mielestä parempi. Mä en tiedä. Tää on vaikea päätös. Pitää tarkkaan miettiä. Ehkä mun mielestä tää on vähän parempi. Tai sitten mä voin vuorotellen. Molemmat oli kyllä hyviä, mutta tuolla ei pysynyt puhelin niin hyvin. Että tää on ehkä vähän parempi. Joten tässä on meikän Turun kuvauspaikka. Siis tässä on mun nykyinen kuvauspaikka. Tuossa on ovi, mistä tullaan tänne. Täällä olisi ollut se toinen.
toinen kuvauspaikka. Siis täällä on suihku ja täällä on vessahuone. Vessa ja suihkuhuoneessa molemmat. Että kyllä. Mutta tää oli mun mielestä vähän parempi. Venotkaa. Mä menen kohta ehkä salille. Mä päätän. Eiku kyllä mä menen. Tai en mä joo meenkin ehkä eiku siis mä meenkin salille. Kyllä. Juoksumatto. Missä täällä säädetään nopeutta vasta? Joo, mä en tiedä. No mä oon sit vaikka tälleen. Nyt on pyöreän selissä. Oi vitsi, mä tärisen tässä kamerassa. Muuten rankka treeni. Tän ravintolassa. Täällä on meikä alusta. Kattokaa. Tää on nyt meikä. Tossa on Meitsi-hotelli. Joo, tää on Meitsi. Hyvää yötä. Meikä rupee nukkuu. Nähdään aamulla. Huomenta, mä heräsin. Tän on Niko ja Santtu vastaan Ronnyberg lätkämatsi. Mä menen kattoo sitä. Mä oon nyt aamupalalla. Mä tulin just aamupalalta. Joo. Mä tulin aamupalalta. En on kerennyt tapahtua siitä viime klipistä. Mä oon kerennyt käydä tunnin treenit. Tai itse asiassa 1,5 tunnin treenit. Oli rankat. Äsken kävi suihkussa. Ja kohta on game time. Eli kohta alkaa Niko ja Santtu vastaan Ronnyberg lätkämatsi. Sieltä tulee klippejä vähän. Mutta joo. Mikä kohta lähtee ja kyllä. Terve, mä oon täällä. Nyt täällä Gatorade Centerillä mä näytän vähän paikkaa.
Pekka-erää takana. SUS johtaa 4-2, mutta eiköhän Kidiksmi siis nouse. Peli päättyi. SUS voitti 13-8.